Oshi kutsui mut ja Soinnun kilpailemaan erilaisissa haasteissa. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Oshin kanssa. Oshi. Vitamiinivedet virkistäytymiseen. Sointu. No? Meillä on postia. Kutsu linnanjuhliin. Tai jotain muuta. Tarkkuus ratkaisee. Jousiammunta. Adrenaliini virtaa. On aika ottaa mittaa toisistanne jousiammunnan parissa. Tavoite on kerätä enemmän pisteitä. Pisteen saa osumalla Oshe-pulloihin. Let's do this. Let's do this. Jousiammunta kuulostaa aika vaikealta. Kyllä tuo näyttää aika hankalalta. En mä ikinä testannut tollasta. Kyllä mun taktiikka on mennä intuitiolla. Kumpi tässä nyt sitten pärjää paremmin, että saa nähdä. Tästä tulee mielenkiintoista. I volunteer as a tribute! Okei. Ei herranjesta. Aika lähellä. Just näin. Noin. Ja sit tosta ei pidetty kiinni. Sit toivotaan vaan, että se ei... Ui, hyvä! Sulla lähtee ja siinä on oikeasti voimaa. Mä voisin vähän koittaa venyttää tätä vähemmän, jos mä saisin siihen sellaista tarkkuutta. Kun mun ongelma on myös golfissa se, jota mä pelaan kerran 10 vuodessa, 2 väylää. Joo. Että niin kuin täysillä aina, mutta kun siitä häviää mulla silloin se tarkkuus, niin mä yritän ottaa vähän tälleen niin rauhallisemmin. Oi hitsi, Vitsi, kun se oli menee lähellä. läheltä. Ei se osu, ei se osu. Hyvä, hyvä, hyvä. Hui! Se Yes, osu! Se osu. osu! Yksi. Osu! Sehän meni kuin vanhalla tekijällä. Mä en ihan ole nyt varma, että onko tää oikeesti soinut nyt ensimmäinen kerta jousi pyssyy varressa. Noin. Oi, osu. Osu. Jumalausi, kaikki osuu! Janni, mä oon mestari ihan tässä! liekeis. Ehkä tää on joku, tiedätkö, mun taito, mistä mä en oo tiennyt. Nyt yksi teurastus tähän vielä. Slayer-hussi. Kyllä me pärjättäis tässä. Kyllä me luonnossa selvittäis. Mä oon ihan Katniss. Ei. Lähellä. Siis kaikki osuu! Sointu, what the fuck? Mä en oikeesti oo harjoitellut. Mä oon yllättynyt, että mähän on tässä oikeesti aika hyvä. Hatun nosto kyllä hänelle, että erinomaista työtä. Ei juman kautta! Aika brutaali. Se oli kyllä teurastus. Tää oli niinku aika paha. No se Ei. heilu se. Tää menee Sointu jännittäväksi. Niin Mulla on menee. ihan hirveet paineet nyt osuu tohon. No se meni siinä, sä voitit. Juman sukka, Sointu! Tää oli jo aikamoinen! Joo. Ei kannata vittuilla mulle ja Jannille, koska Sointu osaa ampua jousella. mä oon yllättynyt. Tää oli jo niinku olalaa. Siinä on hei sulle uusi harrastus. Mulla on laaja. Toi on aika brutaalin näköinen toi meidän Niin juoma. on. Tuo nyt äkkiä suu alle sinne ennen kuin meillä loppuu. Näin. Tulee semmonen alkukantainen olo. Eihän mulla ollut kahta sanaakaan jakoa Sointua vastaan tossa, että Sointu on Queen of Arrows. Queen of Arrows, onneksi olkoon. Kiitos. 4-2, hieno tulos. No aika hyvin säkin kyllä vedit, koska se veti kyllä suoraan tuosta pullosta läpi. Ja no, joskus se turrilla osuu minullakin. Niin. Otappa Ossi siitä. Kiitos. Tämähän toimii hyvin myös niin tappion hetkellä. Totta. Aivan mahtavaa. Mä en olisi ikinä uskonut tätä. Jee! Kyllä mä sanon, että me pärjätään, jos tää yhteiskunta romahtaa. No kato, jos sähköt menee ja muuta, niin kyllä me niinku... Ja jos meillä on Oshiita ja nuolet, we're good. Katsotaan, miten homma jatkuu. Oshi. Vitamiinivedet virkistäytymiseen. Onneksi olkoon. Sä olet meidän Arrow Queen palkinnoksi. Saat ekstra haasteen. No niin. Eli sä haluat tämänkin hetken viedä multa? Ei, en yhtään, vaan mä haluan antaa sulle toisen mahdollisuuden loistaa. No niin, asia selvä. No niin. Helpottunut, että me saadaan vielä tämmönen ekstra haaste tähän, niin vielä pääsee yrittämään, että jos sieltä takavasemmalta pääsis pikkasen vielä tulemaan ohi. Kyllä mulla on voiton paineita, koska mä voitin jousiammunnan, niin kyllä mä haluan tämänkin viedä kotiin. Toivotaan, että olisi joku semmonen haaste, mikä sopisi mulle. Ekstra haaste. 7 grammaa.
Heittogrammi. Hettogrammi. Näyttää koiran lelulta mun silmään tuo vihreä. Ehkä mä heitän Esan uudet. Varmaan. Ja meillä on tässä anagrammi pöydällä. Eli liuta sanoja, joista pitäisi muodostaa joku toinen sana. Mutta se käy sillä tavalla, että nyt tänään ei leikkaa tuolla yläkerrassa ja ainut mikä päässä liikkuu on hiukset, niin sä voit heittää tuota koiran lelua, eli rengasta, tonne ossepulloon. Ja jos sä saat sen osumaan tohon ossepulloon, eli perusreikään, niin sitten saat pienen oljenkorren käytettäväksi. Asia selvä. Okei, let's go. Let's go. Meidän ekstra haasteeksi valikoitui heittogrammi. Alkuun ei sanonut yhtään mitään, mutta anagrammeja päästään ratkaisemaan ja hyvinä päivinä saattaa leikata ja huonoina sitten ei ollenkaan, että nähtäväksi jää kumpi tänään on. Ja NYT. Nyt! Nopat ansaitsee toiseen pastaan. Mä teen taktisen pastan. No, sä lähit heti. Nopat. Noniin. Nyt keskity. Panot. Ei varmaan se. Panot ansaitsee. Napat. Napat. Tana. Tapon. Ei mene. Näitä on liikaa näitä kirjaimia. Onko meillä edes saman verran kirjaimia? Mä jotenkin venin sen taktiikan vähän lennosta, mutta sitten kun mä koitin heitellä sitä ihmeellistä frisbee-virveliä, niin sitä oli tosi vaikea saada sinne pulloon. Mun taktiikka oli vaan jotenkin nopeasti yrittää lähteä sekoittamaan niitä kirjaimia siinä, että jotain sanoja lähtisi muodostumaan ja vähän niin kuin sille höpötellä itekseen. Musta tuntuu, että silloin kun höpöttelee itekseen ääneen juttuja, niin se vähän niin kuin selkeyttää ja siinä saattaa tajuta samalla jotain. Nyt mulla alkaa raksuttaa. Voisiko tästä tulla? Noniin, täällä on valmista. Mikä se oli? Tasapainoneste. Mitä? Kyllä se nyt sanaksi aika hyvin. Mä lähden nyt haastamaan tätä mun tasapainonestettä. Onko täällä mikään oikein? Siis miten voi heittää 60 metriä ohi 5 metrin päässä? Hei, nyt. Ei. Sointu. Minulla on typerä olo. E on toinen kirjain, sen mä sain selville. Mut mä en tiedä millä se alkaa. Tei. Penis. Se voisi olla. Aletaan pelaan tällaista peliä. Alla se ei voi olla, koska ei voi olla ae. Totta. Eli ei ala alla, pistä pois. Ie. Ei ala iilläkään, i pois. Eikä ala oe. Siis kun se jää niinku käteen kiinni. Sitten alkaa energiat loppu. Yes. Kirjainta tänne. Alkaa nappikirjaimella, eli N niin kuin nappi. Siis eikö mukaan nestetasapaino ollut sulla se? Ei. Sehän se on. Nestetasapaino. Alkuun tuntuu, että mä en saa sitä sanaa ikinä. Sitten Janni löysi semmosen sanan kuin tasapainoneste, mutta jostain syystä mulle ei silloinkaan vielä lamppu syttynyt. Vasta niin kuin jälkikäteen mä tajusin, että eikö se koittanut sitä nestetasapainoa? Ei se sitten välähtänyt siinä vaiheessa, että mikä se semmonen tasapainoneste on neiti ravintovalmentajalla, että mikä se voisi olla. Ei itse! Mikä se mummo oli? Tasapainoneste? Tasapainoneste! Se voi olla tosissaan Sussi! Miten mä en tajunnut sitä? Mä oon pahoillani, mä voin. Mitä sä mietit? En mäkään mikään skarpeino, että mä katsoin sitä vierestä ja oli vaan niin. Ja mutta tässä on se. Soitu onneksi olkoon. Mä en tiedä itkeekö mä vai nauraanko mä. Ehkä näitä olisi hyvä juoda vähän enemmän, että leikkaisi vähän paremmin. Nimenomaan tämä nestetasapaino vähän järkkyy Joo, tässä. se voi olla, että meidän pitää nyt nesteyttää Hussi. Sointu onneksi olkoon. Nestetasapaino 2-0. Erittäin ansaitusti. Mutta Tekko, sun kanssa saa harvoin maistaa voittoa. Niin nyt sai, mutta olihan tää vähän surullista. Ihan niinku molempien Se on kannalta. kyllä ennen kaikkea tää oli surullista. Oshi. Vitamiinivedet virkistäytymiseen.